Teemu, ihan ensiksi tietysti tosi paljon tervetuloa takas Jokereihin, mikä on fiilis tulla kasvattajaseuraan. Kiitos paljon, tosi hyvä fiilis, että pikkupojasta asti unelmoinut, että joku päivä pääsi laittaa jokeripaidan päälle, kun ollut katsoa noita pelejä, kun silloin pelattiin täällä, niin tosi hieno fiilis. Tässä käytiin vähän aikaisemmin läpi. Sä aloitit 5-6-vuotiaana luistelukoulusta Jokeri Taipaleen junioripolun. Miksi se oli just Jokerit, mihin sä päädyit silloin? No voi olla, että oli aikaisemmin kuin 5-6-vuotiaana. En ole ihan varma iästä, mutta ekat muistot on, istuttiin sohvalla ja vanhemmat näki jonkun ilmoituksen Jokereiden luistelukoulusta lehdestä ja sitten kysyi, että haluatko mennä, ja saman tien siitä sitten halusin mennä ja ilmoitettiin mut luistelukoulun mukaan ja siitä asti ajunut ja pelasin Jokereissa ja hyviä muistoja kyllä ja sieltä vanhemmilta se niinku tullut. Millaisia muistoja sulla on sieltä varhaisilta vuosia, semmosia, mitkä on ollut niitä parhaita hetkiä? No kyllä ne on varmaan jotkut pelit ja turnaukset ollut, mitä tulee mieleen ja hyviä valmentajia mulla oli siihen aikaan myös ja ehkä ne on niinku tällaisia. Ja sitten tietysti mitä on ollut katsoa noita liigan pelejä, miesten pelejä, niin niistä on hyviä kokemuksia. Mulla oli itsellään jokeriviiri, mitä mä heiluttelin tuolla. Kaikki tietää, millainen kausi tämä on ollut urheilumaailmalle. Sä pelasit nyt ekaa kertaa ulkomailla Sveitsissä, Davosissa. Millainen vuosi tämä on ollut sulle? No, varmasti monelle on ollut haastavaa, niin on myös mulle, että alkuun ei ehkä ihan niin hyvin lähtenyt itsellä eikä joukkueella käyntiin. Ja pikkuhiljaa se peli kehittyi myös mulla ja joukkueella, että niin pelillisesti haastava. Ja sitten tietysti kun ei ole faneja ollut, niin se on tuonut se oma kurjuutensa siihen. Mutta toivotaan, että ensi vuonna päästään pelaamaan taas eteläpäädyllä ja faneille. Ja, se olisi hieno, se olisi niinku unelma, hieno juttu. Sä oot vielä tietysti nuori pelaaja. Minkälaisia tavoitteita sulla on jääkiekkoilijana? No, pelata pitkään kansainvälisissä sarjoissa. Ja tietysti NHL on semmoinen unelma, mihin mä teen niinku töitä koko ajan. Ja siinä olisi joku päivä mukava saada mahdollisuus. Ja, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin ne arvokisat Leijonien paidassa olisi hieno kokemus jossain vaiheessa uraa. Sä vähän jo tuossa fiilistelitkin pelaamista eteläpäädyn edessä. Sitä varmasti kaikki täällä odottaa, mutta sinä, joka olet tuolla pienenä kattonut pelejä, niin tiedät ihan tasan tarkkaan, mistä on kyse. Kuinka siistiä se on siinä vaiheessa, kun sä pääset pelaamaan omien fanien eteen? No onhan se varmasti. Vaikea sanoa, kun en ole nyt vielä sitä kokenut, mutta ihan varmasti uskon, että tulee olemaan tosi upeeta. Ja pikkupoikana just vähän ehkä salaa joskus mentiin niillä 301 lipuilla siihen eteläpäädy alariville kattoon. Ja oli kyllä ihan älytön tunnelma ja fiilis siellä. Ja, nytkin kun katsonut näitä KHL-ajan videoita Jokereiden somekanavilta, niin ollut kyllä tosi upeita seuraa.